Terve kaikille, meikäläinen on Raitser ja tervetuloa 10. päivään joulukuuta. Mulla on nyt erilainen kalenteri kädessä. Oikeesti tää on varmaan ihan sama kalenteri, mutta oikeesti Minnan kalenteri. Muumikalenteri. Ja me vähän testataan silleen, että kummalla on paremman makuista suklaata. Niin mä avaan sen luukusta tänään ja sitten se avaa tosta mun kalenterin luukusta. Mä kyllä olen aika varma, että tässä on parempaa, koska mä en ole ikinä maistanut niin paha suklaata, mitä tossa Mario-kalenterissa on. Että katsotaan 10. päivä. Tuolta aukee. Joo. Rekki. Liittyen taas muumeihin sekin. Maistetaan. Mä en sanoisin tässä jotain muumiaiheisia kuvia. Tinttididi. No, mahtavaa. Okei, tääkään kyllä hyvää suklaattoa. No kyllä tää silti on parempaa kuin toi Mario. Ihan vähäsen. Mutta tässä jos ärsyttää jälkimakua, koska Mario-kalenteri suklaassa on se jälkimaku on semmonen, että se niinku maistuu joltain savelta ja tässä alkumaku, että maistuu vähän puulta. Ehkä se balansoituu ihan kivasti. Mut joo, oli selkeästi parempi kuin toi Mario-kalenteri. Mut no, en tiedä, ehkä se maksoikin joku euro enemmän. Mutta hei, tänään puhutaan nopeasti vähän sen moottoripyöristä. Ja en tiedä, ehkä joku pikku reissutarina. Meillä on ollut aika paljon kumminkin ajellut moottoripyörällä ympäri mestoja ja tämmöstä. Mä en tiedä mistä kuinka aikaisin mä aloittaisin. Mä ensimmäisen oman pyöräni sain periaatteessa 15-vuotiaana kevari. 15,5-vuotiaana pääsin ajamaan sillä, koska jos opettaa toista ajamaan justiin saa moottoripyörällä tai autolla, niin sen pystyy aloittaa puoli vuotta aiemmin. Mä en ole ihan varma mitä se autolla menee, mutta ainakin moottoripyörällä se on puoli vuotta aiemmin. Mun faija opetti niin mua ajamaan, joka tarkoitti sitä, että meillä tuli vaan kolmio siihen moottoripyörän perään kiinni, sitten faijan kanssa pystyttiin ajaa ihan mistä käytännössä vaan. Ja sitten siinä oli niin kuin, oliko se nyt maksimissaan 2 tuntia päivässä vai 4 tuntia tai vastaavaa saa ajaa, mutta ei sitä kukaan pystynyt valvomaan, niin sillä ei oikeastaan ollut mitään väliä. Se oli niin kuin ensimmäinen moottoripyörä, kevari. Mutta ennen sitä meillä oli kyllä, meillä oli PV, semmonen ihan snadi. Jos tiedätte mikä on monkey tai PV, ne on semmosia ihan pikkusia pyöriä, ne nyt olisi näin pieniä, mutta joka tapauksessa semmosia ihan snadi mopoja ja sitten pappatunturi, millä me ajettiin, meillä on Heinolassa mökki, niin siellä on semmonen oikein mukava mökkitie, niin siitä tuli ajeltua aina silloin tällöin. Ei mitenkään kovin paljon, se taisi olla yli 1 tai 2 kesänä. Jotenkin, jos mä nyt en ihan väärin muistan, niin taisi olla enemmän kyllä huollossa ne pyörät kuin oikeasti tien päällä. Ne oli vähän rämpelöitä pyöriä joka tapauksessa. Ja no niillä tuli jonkun verran ajettua, koska mun faija on ollut, no ei aina, mutta periaatteessa sanotaan, että melkein sen ajan kun mä muistan, niin ollut moottoripyörä tämmöistä niin kuin harrastuspiireissä mukana todella paljon, että se oli perustamassa, Mäntsälässä on tämmöinen kuin Moose Bikers, niin se on yksi perustajan jäsenistä ja Moose Bikers oli Suomen suurin paikalliskerho. Mä en tiedä, ei taida enää olla, mutta oli tossa, mun mielestä se oli useamman vuoden, jostain 2004, 2007, jos mä, varmaan ehkä pidempäänkin, en mä tiedä, mutta jotain siellä paikkeilla. Niin se oli siellä perustamassa ja sit silloin on ollut pyöriä aika lailla just siitä asti kun mä muistan. Ja sitten yksi mikä on hauska, meillä oli aina perinteenä, mua ärsyttää, että se yhdessä vaiheessa meni poikki tossa, olisiko 2 vai 3 vuotta sitten. Tai enemmän mua harmittaa, että se meni just mun faijalle ja sitten tuolla mun äitipuolella poikki se perinne. Mutta niillä oli silleen, että ne kävi joka vuosi tämmöisessä moottoripyörätapahtumassa kuin Finita, joka oli tämmöisen suomalais-italialaisen pariskunnan järjestämä, mistä nainen oli suomalainen ja mies oli italialainen. Ja ne aina järjesti sen silleen, että joka toinen vuosi oli Suomessa, jossain Kuopion lähellä yleisesti, ja sitten joka toinen vuosi oli Italiassa, ja se vähän vaihteli, mutta Pohjois-Italiassa joka tapauksessa. Ja se oli tosiaan tohon johonkin 2-3 vuotta sitten, kun oli ensimmäinen kerta, kun ne missas sen, että ne oliko se jostain
98 tai jostain vuodesta lähtien ne oli käynyt siellä niin kuin joka vuosi. Ja mäkin itse asiassa pääsin käymään siellä, tai olen mä nyt tietenkin tuolla Suomen puolella käynyt useamman kerran, ja sitten tuolla Italian puolella käynyt 3 kertaa. Eli mä oon kerran ollut kyydissä, kun mennään moottoripyörällä Italiaan, kerran ajanut kevarilla ja kerran ajanut isolla prätkällä tuolla Harrikalla 18-vuotiaana. Ja se oli vähän semmonen harmi, kun ne joutui sen katkaisemaan, koska se oli aika semmonen siisti juttu, että niillä oli aina se sama perinne. Ja siinä ainakin jossain vaiheessa olisi tarkoitus mennä uudestaan mahdollisesti. Mennään, se oli hauskaa. Ja se on myös semmonen asia, mistä mä varmaan pystyisin puhumaan aika pitkään, jos mä alkaisin puhumaan niitä tarinoita siitä Italian reissuista, koska siellä tapahtui kyllä aika paljon kaikkea. Ja sanotaan, että varsinkin kun kevarilla ajaa Italiaan, varsinkin kun mulla oli se mun kevari tosiaan mikä oli, mä en tiedä miksi mä en sanonut mikä kevari mulla oli Kynkotsin 2, eli semmonen aika hiton rimpula vehje. Se menee 120, jos on oikein iso alamäki ja tulee hyvin myötätuulta. Ja meillä oli vielä tehoputket siinä, ei iso akeli. Se oli siis oikeesti aika kämänen. Ilman niitä tehoputkia sillä meni ehkä 100 about, niin kuin silleen keskimäärin. Ja sitten varsinkin kun menee jossain tuolla Saksan autobaanalla kevarilla 100, niin se ei ole kovin hauskaa, koska siellä menee noi rekat kans 100 ja niitä ei oikein päässyt kunnolla ohittamaan. Ja se oli vähän hankalaa ajoittain, mutta kyllä siitä sitten loppujen lopuksi jotenkin meni ihan hyvin. Mutta tosiaan, sitten mä täytin 18, niin siinä paikalla, no oikeastaan melkein just silloin kun mä täytin 18, kun mä oon tammikuussa syntynyt, niin faija niihin aikoihin päätti, että se hommaa uuden pyörän. Se hommasi softailin, ei softaili, silloin oli softaili, Harley Davidson softaili, mutta se ajatteli, että se hommaa Sportsterin, Harley Davidson 1200. Ja sitten se päätti, että se haluaa antaa sen softailin mulle, sen mikä mulla on tällä hetkellä. Ja sitten en yllättäen voinut kieltäytyä siitä. Musta tuntuu, että se, tai mä oon aika varma, että se vaan just halusi omaa uuden pyörän sillä verukkeella, että se pystyy antaa sen vanhan mulle ja sitten sen ei tarvi sanoa siitä mitään, se vaan voi sanoa kaikille sille, joo mä vaan halusin antaa tolle pojalle ton pyörän, että sen takia mä ostin uuden. Musta tuntuu, että se vaan oikeesti halusi ostaa uuden pyörän. Mä vähän veikkaa. Mut sitten sillä tuli tosi ajeltua, tai aika paljon eri reissuja on tullut sillä ajeltua. Meillä on semmosia, nykyään ei ole enää niin paljon semmosia perinnematkoja kesällä, että tai että mennään ainakin tiettyyn. Meillä on niinku useita vuosia aina jotkut tietyt noi paikat kokoontumissa, että mihin me mentiin, mutta nyt ei ole enää ollut ihan niin paljon niitä, että se on vähän silleen randomisti, mihin on hyvä fiilis lähteä niinku liikkumaan sitten kesällä. Et noi esimerkiksi niin kun, mitähän mä sanoisin, mitä tuolla on tuolla. Mä nyt en edes muista niitä kokoontumisajoja. No, joka tapauksessa tuolla oli, en mä muista, missä järjestetään Beach Foodis, jostain syystä mä nyt en muista. Siellä on kumminkin aina joka vuosi ollut jotain tietty kokoontumisajo, mutta sitten siellä ilmeisesti ne pyysi niin paljon hintaa siitä alueesta, se omistaja, että ne joutui sen perumaan niin kuin ainakin 1 vuodelta ja sitten miettimään, että mitä ne tekee uudestaan. Ja näin, niin se oli vähän harmillista, koska siellä me oltiin varmaan joku, tai mäkin olin siellä varmaan 5 vai 6 vuotta putkeen käymässä. Ja se oli ihan hauska paikka, koska se on tosi hieno se beach ja se alue itsessään. Ja sitten mä käyn kaikissa random pippaloissa, koska faija on silleen, että se on aika niin kuin tunnettu henkilö noissa moottoripyöräpiireissä. Nyt se on silleen, että se on aika paljon pitänyt taukoa siitä, mutta kumminkin se oli just Suomen motoristien puheenjohtajana, toiminnanjohtajana siinä yhdessä vaiheessa ja se on pyörittänyt noita asioita aika paljon, niin se silleen tunnetaan, niin tulee aina kutsui kaikki eri pippaloihin kesällä, mikä on aika hauskaa, tulee aina käytyä vähän eri mestoissa, niin siellä on aina hauska viettää iltaa ja yleisesti ne ihmiset on erittäin mukavia kaikki, niin se on semmonen lepposa ajanviete harrastus. Se vaan vaatii vähän sitä, että siinä on, varsinkin just kun faijan kautta on ollut niin monessa eri noissa mestoissa mukaan, niin alkaa pikkuhiljaa tuntemaan niitä ihmisiä, mikä on aika hyvä, koska siellä on vähän semmoista, että jos ekaa kertaa näkee ne ihmiset ja menee sinne vippaloiden keskelle, niin se voi olla vähän outo fiilis, sanotaan näin. Siellä on
vähän erilaista kuin jossain muissa harrastuspiirien pippaloissa. Jep, mutta 10 minuuttia. Musta oikeesti tuntuu, että mun pitäisi pitää tää lyhyenä nyt kerrankin. Mut joka tapauksessa niin sitten sen jälkeen kun mä sain sen moottoripyörän, sen ison prätkän, niin on tullut enemmänkin just tehty sille itse mahdollisimman paljon reissuja. Yrittänyt liikkua sillä todella paljon, koska semmonen nyt on. Prätkä kumminkin kaikkineen maksuineen ja kaikkineen ei ole mikään ihan maailman halvin harrastus, niin se on hyvä kun semmonen on ja sillä pääsee liikkumaan. Ja varmasti aika pitkä aikaa mulla toi softaili tulee sitten ihan vaan senkin takia olemaan. Ja sit tosiaan tuli, jos ette ole nähnyt, niin kannattaa käydä kattoo kesältä vähän kaivaa mun moottoripyörän vlogeja, koska siellä oli ihan hauskoja settejä. Esimerkiksi ajoin Raaheen tuohon Oulun alapuolelle tapaamaan Colorhammeria, toista YouTubeajaa ja muita ihmisiä siellä. Ja tämmösiä reissuja sitten tullut itekin aina jotain yrittää tehdä, että pääsee liikkumaan sillä. Ja sitten esimerkiksi kesällä mä oon pitkälti ajoin pelkästään prätkällä, enkä liikkunut melkein millään muulla kuin prätkällä ympäri mestoja. Ja varmaan ensi kesänä musta tuntuu, että aika shama juttu. Ja näin, mutta sitten kautta, en tiedä, ensi kesänä ei ainakaan vielä mitään suunnitelmia. Ei vielä ainakaan mitään suunnitelmia, mutta jos tulee jonnekin liikuttua, niin tulee tehtyä niitä samanlaisia videoita. Ja mä oon aika varma, että sitten kun me mennään joskus uudestaan sinne Italiaan, niin sitten pitää yrittää saada dokumentoitua se koko matka. Meillä on useita kertoja ollut, tai käytännössä ne kaikki 3 kertaa, mitä mä siellä on ollut mukana, on ollut ideana, että me kuvattaisiin siellä videoita ja kuvia ja kaikkea vastaavaa, tehtäisiin siitä jotain pientä pätkästä. Faija aina kuvaili aika paljon just tuolla, mulla on se huono GoPro, tai se vanha GoPro, se oli just ostettu silloin, oliko se nyt 2006 ehkä? Joo, 2006 se taidettiin ostaa. Niin se on aika vanhaa teknologiaa, mutta joka tapauksessa sillä tuli kuvattu jonkun verran siellä, mutta sit se oli vähän niinku, se on sen verran huonoa se kuvanlaatu ja se on vähän vaikea käsitellä, niin sitten se on vaan jäänyt. Faija tekee semmosia pikkuvedoksia niistä. Ja on meillä toki tietenkin kaikkea matkakuvia tosi paljon käytössä joka puolella. Faija on tehnyt hemmetin hienoja tauluja matkakuvista vähän joka puolelle. Mut joka tapauksessa, niin jos sinne tulee matka, niin sitten mä kyllä varmaan teen siitä ihan semmosen kunnon niin kuin vlogisetin tai sitten tämmösen niin kuin matkakertomussetin. Nyt yes, nyt pitää lopettaa, että tää taas ei veny 20-30 minuuttiin. Pidetään jotain tämmösenä. En tiedä, mut hei, tosiaan 10. päivä te voitte pistää tonne, joo, pistäkää tonne alas kommentteja, mitä te haluatte, että mistä mä puhun seuraavina päivinä. Ja niin, joo, pistäkää ihmeessä. Niin katsellaan. Huomenna taas jatkuu samoissa merkeissä. Aika varmasti, toivottavasti. Yes, moro.